tosi hienoa päästä tutustumaan, kun teatteri on kauhean kiinnostava ja tämmöinen uusi maailma. Että mekin on tehty just bändin kanssa, on tehty levyjä ja konsertteja ja tanssikeikkoja ja televisiojuttuja aika paljonkin aikanaan tehtiin, mutta teatterissa ei koskaan ikinä mitään. Joka päivä kaiken aikaa mietin, onko tämä totta ollenkaan, että kanssas tätä taikaa rakkauden. Ehkä just se, että on elämänmakuinen, kertoo just siitä, että vaikka siellä on tommosia rankkojakin aiheita ja tällaisia, niin siinä on paljon naurua ja siinä on paljon niin kuin, iloa ja kuplivuutta siinä näytelmässä. Tunnen sydämeni lentoon lähteneen. Uskonut en silloin ennen. Toiveita tehdä niitä vähän niin kuin uuteen suuntaan, niin lauluvalmennuksessa sit saa antaa sinne semmoista, että rohkaista tekemään rohkeammin vaan. Mutta nyt on kaikki toisin, luotas lähteä mä koskaan. Jos sulla on puoliso, joka ei kunnolla enää muista sua ja sit sä rakastutkin toiseen, niin missä määrin sä petät sitä toista? Meidän rakkauden Tahdon oikeesti olla sinun, enkä vain leikisti rakastaa. Tässä käsikirjoituksessa oli herkullisesti kirjattu se, että tämä oli tämmöinen Tokmannin vaatteisiin pukeutuva keski-ikäinen nainen. Tahdon syliisi painaa pääni, tahdon lämpö sinun kahtaa. Ja sitten tämä Petterikin, hän menee välillä johonkin omiin maailmoihin ja laulaa kaikkia tyttöjä siellä niin kuin ihan täysin. Niin rakastaa, olla kanssasi oikeesti onnellinen, sua oikeesti rakastaa.